No niin, päivä 4. Niin, tuo oli se mitä viimeksi, niin nyt tehtiin sitten tämä seinä loppuun ja vähän siivoltiin lattiaa täällä ja katto otettiin kokonaan. Ei tänne ainakaan nyt saja vettä, ulkona sattaa vettä. Niin ei saja vettä tänne, että tuo peltikatto näyttää pitävä. Mutta semmosia juttuja tuli havaintoja tässä matkan varrella, että ja täällä aika pahan näköistä on tämä hirsi. Tässäkin on hirviät ravot, että tuolla on lisää rakoja, että kyllä tämä taitaa purkuun mennä. Täällä on niin isoja rakoja tuossakin näkyy pitkän matkaa, tuossa hirressä on rako. Menee. Ei tästä tuukko puuliiteri hyvä, josta näin tekee, että en tiedä. Se on meinaa niin hirviä homma ruveta paikkaamaan nää kaikki täältä. Kaikki nämä reijät täältä, että ei tämä kyllä kovin, no on se tommosta aivan niin. Ei se muhua oo, mutta huonoksi mennyttä tuolta on näköjään syötykin vähän sen lujasti, että näpä se näyttää siltä, että hyvää polttopuuta näyttäisi tulevan. Tai sitten niin sitten meidän täytyy keksiä jotakin muuta tähän, että puuliiterivarasto semmosena tää lienee ihan ok. Lankkulattia ihan hyvä. Sen voi uudelleen käyttää ja osa hirsistä pystyisi käyttää uudelleen. Laavuu siitä sais. Pihalle laavun vaan. Ei se oikein vieras majana, se on vähän kylmä talvella. Tuota. Tätäpä pitääkin vähän sumplia, mutta kyllä tää alkaa niinku vaikuttaa siltä, että nuo hirsien jatkuva vaihtaminen ja paikkaaminen sieltä sun täältä, niin ei taida lyödä enää leiville. Semmonen, että no, jos ei muuta, niin jätetään se tämmöiseksi kylmävarastoksi tai ei tähän vihti villoja laittaa uudestaan. Ainakaan lasikutuvillaa, kun on kylmillään, niin ei voi lasikutuvillaa laittaa, mutta tuota minä ihmettelen, kun tonne on löyty tommonen sivuttaistuki ja tuossa sen näkee, että tuosta ylöspäin. Tää on niinku tasakertaa on. Ja sitten on katto tehty päälle vähän niinku eri. Ne on huomattavasti paremmat tuolla ylhäällä nuo hirret. En tiedä. Siksi mä lähdin purkaan tätä, kun tämä lähtee viettään tonne alaspäin tämä lattia. Se on suunnilleen tästä kohta tuo pätkä, mikä tästä viettää. Niin lähdin purkaa, että mitä sieltä lattia alta löytyy. Tällainen niinku kaarevasti tällainen on tuo lattia. Näkeehän tuon tästä ihan paljalla silmälläkin, kun katsoo. Tuo on puonut vaikka kuin paljon, ainakin 15 senttiä alemmas. Ja sama se on varmaan täällä. Niin. En tiedä. Eipä siinä oikeastaan jää kuin nämä hirret sitten, kun tuo katto joutuu kuitenkin repimään irti ja niin kuin kuulee, niin siellä sattaa ihan kunnolla, että kunnolla sattaa tuolla, mutta ei tänne tuu pisaraa, että nuo pellit voi uudelleen käyttää. Ja tähän jonkunlaisen puoliparveen sais tietenkin semmosen
nukkumasope, jos haluaa, se portaat tuosta sinne. Mut sitten se pitäisi tehdä pikkusen, eli pitäisi tehdä kattoa sillä, että nuitten, ei niitä näe enää tasavalossa, nuo hirret tuossa, niin niitten ala laittaa löys lauotuksen ja siihen väliin sitten tuo eriste ja yläpuolelta sitten vesikattoja tällä, eli siinä tulisi tuo 20 senttiä on tuota hirttä, niin sen verran tulisi tuohon eristettä ainakin ja sitten tähän saisi aumakaton tehtyä, että saisi jonkunlaisen nukkumasopen tuonne. Joo. Tää on nyt 2,5 varmaankin tämä, minä epäilen, tää 240 mikä se on. Niin nostas, laskit pikkusen tuota, ainakin tuosta parven kohdalta tekisi jonkun semmosen jo. Sitten tänne alle tulee joku kamina tai mikä lie lattialämmitys. Kyllä tästä vielä semmosen, mutta näistä tulee ihan koristehirsiä sitten. Sikäli mikäli niistä kannattaa edes semmoista tehdä, mutta saahan siinä ainakin sen ilo, että saa kaikille kehua, että se on hirsimökki. Semmonen. Sen näköistä tää on tällä kertaa, että no, katsotaan seuraavan päivän.